Pertti, morjens. Tervetuloa ja morjens, pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Me ollaan likellä täällä Hämeenlinnassa. Hämeenlinnan likellä Aholajoukon salilla ollaan ja tehdään valmistautaan vahvamieskisoihin ja ihan perinteinen treeni. Näitä tulee 2 viikossa, molemmissa vähän eri lajit, aina 4 lajia. Ja tänään mennään kehikon kanto, atlaskivet, autonveto ja lastaus. Ja kisat oli mitkä? Suomen vahvin mies, alle 105 kiloset, 10.10. Turussa. Pitääkö sun diettaa yhtään? Ei, me on joku 102 aamupainoja. Elikkä pystyt syömään hampurilaiset? Loistu. Pystyt syömään vaikka hampurilaiset. Kyllä, onko massua sitten? Vähän päässyt, tulee hyvä. Sillä nostetaan. Get rid of the abs, yes. Sano Mark Henry jo aikana. Ekana kannetaan tämmöstä hässäkkää, missä on juttuja. Ja lujaa kannetaankin. Lämmitellään vielä. Nyt on 200 tässä viimeisessä lämmittelykannossa. Sitten mennään Sari. Sä kyselit jotain grippiä kiviin tuolla Instagramissa. Onko tää nyt sitten? Pihka. Ei, tää on ihan magnesia. Jukka reenaa kimpassa tässä. Jukka menee MM:iin sitten kilpailuun. Se on vähän pitempään tätä mennyt. Taljasta revittyjä lättyjä. Kyllä. Onko samanlaisia kisoissakin vai lyökö ne ihan oikeita lättyjä? Kisoissa se on semmonen niin kuin gottikärry, missä on renkaat toisessa päässä. Tällä vaan saadaan sitä vauhtia ja grippiä ja sitä aivan tehtyä. Mutta se on, niin kuin, se on iso gottikärry, mitä tuota työnnetään, mutta tote on samantyylinen. Tietenkään mä en ole ikinä ollut vahvemmissa kisoissa, että sillä on vähän huono tässä asiantuntija esittää, mutta näin me ymmärtää. No ei se mitään. Sua on kuule Vertti niin toivottu takaisin videolle. Että onko noin? On, sua on pyydetty. Koska Vertti uudestaan? Koska Vertti? En minä vittinen häiritä niin. Ei se mitään. Aika hässäkkä ollut niin varmaan kaikilla yrittäjillä, kun on ollut vähän tommonen erikoistilanne puoli vuotta päällä, mutta nyt on kiva vähän uutta. Mä aina kaipaan vähän sellaista uutta, niin nyt mennään tähän vahvemmin touhuun ja painetaan 100 lasissa ja tehdään kaikki, mitä on tehtävissä kisoihin asti. Kyllä mä uskon, että se pärjää, kun sulla on tuo tahtotaso sen verran kova. Tekemisen meininki on. Heti jalat liikkuu. Hengitä, hengitä. Koko ajan vauhti kiihtyy. Loppuun asti. Hengitä koko ajan. Mene. Loppuun asti! Mene. Hyvä. Mikä on säännöt kisoissa? Aika, kun tässä lasketaan vai? Joo, aika. Metrimäärää en oikein tiedä, mikä se on. Ja kuka vetää nopeiten se X-määrän? Näin, se mun mielestä on. Ei ole matka, vaan aika. Ja sama paino kaikilla. Joo, kyllä. 270 kiloa Vertillä. Mä koitan juosta perässä. Pitää kameran jotenkin tasaisesti tässä. Sitten liikkuu. Jalat liikkuu koko ajan. Liikkuu. Vauhti kiihtyy koko ajan. Loppuun asti hengitä. Kivet vuorossa. Paino tuli 70 ja viimeinen oli 165. Eka rundi mennään. 70 ja 100, 125, 130, 140. Joo. Ja sitten kakkoskierrokseen nostetaan sillä, että viimeiseksi menee 165. Se on sellainen kivi, joka me on niin kuin viime reenissä sain nostettua ekan kerran niin kuin omana nostona. Ja niin nyt yritetään eteenpäin sillä, että se on sarjassa mukana. Stuntmanin pojat vetelee näitä nostoneista aivan hervottomia murkuloita. Murkulavippaus. Joo. Voisi olla tää, mistä se on alun perin tullut. Saattapi olla. Tää on tää Conan Barbarian luukki, niin tällä oli syy. Tää useampi vaan. Mulle ei kestä kädet nostaa pihkalla ilman Jos pannaan paljasta ihoa vasten pihkaa sillä kiviä, niin se on muutama nosto ja sit se iho on auki tavallaan, se loppuu siihen. Se käy vaan yksi, ei se varmaan haittaisi mitään, mutta se suoraan sanottuna se käy vaan niin kipeää se nosto sen jälkeen. Sitten sitä voimaa on vaikea käyttää, kun se käy kipeää. Saako kisoissa käyttää tuon? Joo, saa. No jos ei muuten, niin näyttää helvetin hienolta. Älä mennä sen. Miekka tohon vielä, niin eikö se ole siinä? Voi kiivetä seiniä pitkin. Kyllä, melkein. Spider-Man. Tämä nimi on Spider-pihka itse asiassa. Eikö se ollut? Siellä on ylhäällä. Sitten seuraavalla. Koko ajan seuraavalla. Ylhä, työnnä, työnnä. Seuraava. Hyvä, seuraava.
Osa nostaa. Sitten seuraa vahvaa. Varmasti ylös. Nyt on 165 kiloa viimein. Mä olisin yhdessä saanut niin oman noston sarjan päälle, en ole koskaan edes koittanut. Turistus, polvilla on jo. Sitten nostetaan. Tulee, tulee, nosta! Nosta, nosta, nosta! Hyvä! Yes! Anteeksi. Sarjan päälle tuo. Joo, joo. Toinen kiekko, samat kivet. Sitten seuraava. Kunnon hapet nyt. Kunnon hapet sitten ja kunnon ote siitä. No niin, polvien päällä on jo. Kunnolla kiinni siitä, vedät itse rinta vastaan sinne. No. Lantiolla työnnät sen sinne ylös. Nosta, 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 nosta. Lantiolla työnnät sen. Ei. Seuraavaksi Vertti vetää autoa perässään köydellä. Olen virittänyt tähän tommosen lankun ja heleen vetin pitkän köyden. Auto puuttuu, Aholan Jokke tuo meille auton. Ja tää Vertti sitten vetää kun mielipuoli, kun huomista ei olis. Itse mestari pistää nyt tuota köyttä tonne autoalle. Joo, pistetään kallistuksen vakaajasta kiinni sen. Herra Jouko Ahola. Juuri sanoin, että... Pirskatti sentään, en oo tavannut ennen. Et vaan. En oo hattu pois, pitäis ottaa, mutta on lippis vaan, niin sitä voi oikein hatuksi laskea. Puhelimessahan me ollaan puhuttu. Ollaanko? Ollaan. Sä oot soittanut joskus ja sanonut, että pitäis tehdä tota vähän juttua ja ottaa kuvaa, mutta ei oo ollut oikein semmoista väliä vielä. No nyt on. Niin, tai sitten pitää jossain vaiheessa sitten sen verran itsekäs olla, että kuvataan vaan mua. Totta kai. Hei, fist bump. Mä haluan yhteiskuvan. Mä haluan. Vertti, ota kuva. Mie otan kuva. No mikäs Vertti tässä nyt oli? Sä sanoit, että tää rengas oli siksi, että... Niin se jarruttaa tuolla auton takana, että se auto ei pääse niinku rullaamaan. Että ei pysty sillä auton omalla vauhdilla sitä vetämään. Että joka veto on, joka vähän, veto on vähän niinku kuollesta. Kuollutta painoa. Niin kun vetäisi tavallaan alata. Kyllä. Ja nyt kuitenkin, niin kuin, sitä mitä mä aina sanon, että mielellään niitä minuutin. Juu. Minuutin reenejä, minuutin suorituksia, silloin kun reenataan voimamieskisaa. Mutta sano, otettiin viimeksi, me tajuttiin ottaa tätä vasemmalla. Niin, että nyt kun sä oot oikein kätinen, niin näinhän sun pitäis se, että, se, että sulla lähtee vasen käsi ekana. Juu, niin vasen on täällä. Vasen on täällä näin. Ja sitten tietenkin kädet on mahdollisimman lähellä toisia, että ne tukee toinen toisiaan. Me jotenkin se ettei laskin se on näin, että se lähde. No me laskin se jotenkin niin, että jos mulla oli kädet viimeksi näin päin, että jos me vähän viimeisen vedon tavallaan sitä köydestä vähän niinku tuolla päällimmäisellä kädellä, niin se lähtisi niinku tonne. Sä saat niin, ihan se viimeksi. Joo, joo. Ota vaan tonne. Joo. No niin. Mies, joka voitti shortsisarjassa Suomen mestaruuksia, vetää autoa. Voiko tämä olla mahdollista? Voiko tämä olla mahdollista? Vittu se paino paljon. Mihin ottaa kaikista sitä? Alaseläkä? Alaseläkä vai mikä Krippi. On? Krippi. Juu. Hyvä, että sai liikkeelle sillä kaajolla sitä alusta. Se oli heti, sä vedit täysin kuollutta painoa saman Juu. tien. Et monestihan silloin, kun meillä on tuo taustalla tuo paino, niin me annetaan sillä löysää, että se auto antaa vähän vauhtia, että se eka nykäsi tulee Juu. sieltä. Mut tosiaan niin nyt... Juu, ei mihinkään. Toi on painava toi rengas. Aivan saatana. Järkyttävän painava. Juu. Ei mitään vaihdeta, kun me siihen köykäsen pitää. Saa liikkeelle. Vaihdetaan toi sama taas toi noin. Juu. Miten sitä autoa suottaa ajavaanko? Se voi vetääkin. Niin. Voi ympäristöteko. Tää joo. Köysi on siellä. Eiko teko. Kyllä. Jos ei tällä pääse vihreitten kansanedustaja jollekin listalle, niin on kumpi.
pienempää rengasta auton perään, ettei on niin helvetin raskasta tehdä. Se on niinku, naru tekee just sen, että se joka veto se auto lähtee pysähdyksistä. Mä nyt jää jokin uuttaan sua tänne, kun Pertti vetää. Koska kun legenda on videolla, niin eihän se nyt voi helvetti ohittaa. Mikä on raskain kuorma, mitä sä oot tämmöisessä vetänyt? 737 Boeing lentokone. Millä se saa liikenteeseen? Kyllä se on melkein siis tosi täyteen pumpatut renkaat ja vaihdettu alusta, että se on... Kyllä se... Se kun sen saat liikkeelle, niin sitten se on enemmänkin sitä, että sulla on riittävästi kestävyyttä ja sä niin. Hyvä tekniikka. Niin. Ja pitää veto, että se koko ajan liikkuu. Niin. Et ei se raskain kuitenkin, mitä on niin kun jos ajatellaan sitä, että mikä on ollut vaikein vedettävä, niin oli semmonen se BTR vai mikä se pikku vaunu, semmonen vaunu, semmonen kuuspyöräinen vaunu. Joo. Mikä silloin ikävä kyllä siellä upposkin. Niin, se oli kaikista raskain, sitä vedettiin Mikkelin jäähallissa, että oltiin Riku Kirin kanssa oltiin ainoat, jotka sitä veti niin kuin kunnolla. Että jotkut pääsi ihan, sai vähän liikkeelle ja 4,5 metriä taisi olla sitten se, joka tuli kolmanneksi. Niin. Mutta se oli raskas laite. Onko se mave tärkein voimamies hommissa? Kyllähän se mun mielestä on niin kuin ehdottomasti se kaikista tärkein laji, mitä näissä on. Mutta nyt meillä on taas sitten se, että äsken meillä oli liian painava rengas. Nyt meillä on sitten liian kevyt, niin se tarkoittaa sitä, että mä ihan pikkusen pelaan ton jarrun kanssa. Nyt mä kysyn kysymyksen, mistä on debaattia vähän. Onko kyykky tärkeä liike voimamiehelle? Etukyykky on. Eli etukyykky? Etukyykkyä mä pidän niin kuin äärimmäisen tärkeänä. Semmoinen, joka pystyy reenaamaan etukyykkyä ja pystyy kyykkäämään 200 sarjaa, niin se osoittaa sitoutumista reenaamiseen. Se, että sä kestät sen, että sä saat sen pidettyä, sulla tarvii olla älyttömän hyvä paketti keskikropassa ja joka paikassa. Ja se on niin kun, se on se, mitä sä tarvit, jos ajatellaan, on se sitten konani tai mikä hyvänsä, kaikki kantojutut. Se, että sä pidät takana tankoa, sä pystyt nojaan kantapäihin, niin se on ihan eri asia. Mutta se, että kun sä pystyt hallitteen sen tuossa edessä ja sä oot jämäkkä keskeltä, niin etukyykkyä mä pidän paljon tärkeämpänä kuin takakyykkyä. No niin, loppuun asti, anna mennä. Auto tulee syliin, vedä, vielä. Loppuun asti, vielä. Hyvä. Hyvä. Kovaa reeniä, perkele. Näin reenataan, hyvä. 115 kiloinen säkki, 5 lastausta. 5 kertaa kannan, nostan syliin kannan 10 metriä. Ja aina väleissä juoksen 10 metriä, vähän niin kuin viivajuoksun. Se markkeeraa sitä, niin kuin minä aina hakisin uuden säkin. Jotta näette. Tämä on rajuin näistä kaikista lajeista, niin kuin siitä, että kuinka äärimmilleen sinne joutuu. Se koko roppa menee loppujen lopuksi sellaiseksi niin yyteleeksi. Gripi käteen ja... Painesyymiä, joo. Ja säkin lastaus. Tämä tehdään joka reenissä ihan vaan sen takia, että tämä on kaikista pahin. Ei teknillisesti, vaan tää on niin brutaali, tää lyö koko roppaan, happi loppuu, jalat loppuu, kaikki loppuu. Niin sen takia se on joka reenissä, että siihen edes jollain lailla vähän tottuisi. Tää on niinku, en tiedä, ei välttämättä näytä kameralla vahvalta, mutta voin sanoa, että se on brutaali. Ei se yleensä kameran kautta näytä mikään pahaa. Oh. Se oli siinä. Meni hyvin. Tasaisen varma. Kaikki tuli hyvin syliin. Se oli parempi kuin viimeis. Ajassa en tiedä silleen väliä, mutta koko ajan oli niinku hauska. Paljon parempi. Se ei kertaakaan roikkunut. Joka kerta se olisi mennyt ihan varmasti. Juu. Se oli hyvin. Kiitoksia, Vertti.
Kiitos sulle, oli mukava nähdä pitkästä aikaa. Kiitti kun kävit tota niin. Niin. Nää on helvetin hauskoja juttuja nää vahva jutut, vaikkei kisan mielessä tekisikään. Kannattaa tulla likellä käymään. Joo. Testaa joukomielellä kyllä. Neuvon varmasti. Mut siinä oli lajireeni. Nyt reenataan sitten jalat päälle. Minuutin settejä raskaita liikkeitä. Sillä markkerataan sitä noin minuutin mittaista aina suoritusta kisassa. Eiks näin? Mä jään kyykkäämään. Kiitos Jouko. Kyllä. Kiitoksia. Ja tulkaa käymään Hämeenlinnassa likellä. Ehdottomasti tulkaa kokeilemaan. Ei maksa mitään se, että coach on tässä näin. Ja neuvoja näytä mitä teette.